ratkaisemaan. Ja Topi Nättinen, hieno harautus, vie Näppilän kahville. Nenonen ajaa maalin eteen, mutta ei kuitenkaan pääse ohjaamaan. Nenonen, Nättinen jatkaa. Hyvä liikettä, loistavaa syöttö Topi Nättiseltä. Juuso Ikonen, peli nollaan yhteen, 12 minuuttia pelattu. Jypillä ottelun toinen hyökkäys vasta tähän mennessä. Ja Jyp onnistuu viimeistelyssä. Auvinen laukkaa maalin! Uran ensimmäinen liigamaali Henri Auviselle. Eilen ensimmäinen tehopiste SM-liigauralla 34. ottelussa. Ja nyt heti perään seuraavana päivänä Perriinin aloitusvoiton jälkeen tuikkaa kiekon maaliin. Ilves on pystynyt tekemään 11 otteluun ainoastaan 8 ylivoimamaalia. Kivistö Polak tykkää YV-pelissä vasemmalta puolelta pyörittää ja pyörittää kiekon maaliin. 1-2. Ei kauan nokka tuhise. Tässä ylivoimassa, joka oli Ilveksen ensimmäinen. 11 sekuntia ehtii Tuppurainen istua jäävaitiossa. Voiten Polak, 6. ottelu Ilves-paidassa, toinen maali, 4. tehopiste. Perriin. Ja Perri nukkaa jälleen kiekon, eikä luomakaan saa pidettyä sitä alueella. Parinkymmentä sekuntia näin 5-3 jäljellä. Mikä on Perrinin suoritus tällä kertaa? Tekeekö nyt maalin sitten? Ja tekee! Perrin kova lämäri yläpesään ja Perrinin 5. maali tällä kaudella. Ensimmäinen maali vieraskentällä. Perriin menetti kahden miehen ylivoimalla parinkymmenen sekunnin sisään lepsusti kiekon 2 kertaa Ilvekselle, mutta sisuntuneena ottaa oman ratkaisun. Ampuu itse, Järvenpää ei osannut odottaa tällaista laukausta, koska joutui venymään etutolpalle tuossa torjunnassa. Viinalla viitta vastaan, jatketaan. Jahas! Pois! On hämmentämässä Pentikäinen ja Kukkonen lähtevät leikkiin ja Atte olisi ainakin todella halukas lähtemään Boysin kanssa hippasille. Tuomarin käsi nousi aikaisessa vaiheessa jo pystyyn. Ja tästä taitaa enemmänkin rangaistuksia tulla. Ulos ajo. Onko sitten ollut keihästäminen Darrell Boysilla? Tutulla paikallaan maalin edustalla. Siinä oli harjoiteltu kuvio, mutta nyt pystyi Hubacheksen lukemaan. Muutama paikan vaihto ja Laaksolle yritettiin paikka pelata. Mäkelä, Kivistö, Polak. Kivistö laukoo maalin! Lukemat 2-3. Darrell Boysin ulos ajon myötä Ilves onnistuu tekemään tähän erään toisen YV-osuman. Sotomi Kivistölle toinen maali tällä kaudella. Voite Polak on maalin syöttäjä. Hän on minuutin verran tuota Moision jäähyä vielä jäljellä. Kivistö. Laakso. Polak. Viivassa Kivistö. Sandel hakeutuu oikealle puolelle. Polak vasemmalla. Laakso omalla tontillaan. Loistavaa on Polakin lähtö. Sami Sandel peli 3-3 aivan huikeasta passista. Kaikki Ilveksen maalit tähän mennessä ylivoimaosumia. Tämä tulee 4-3 vastaan. Järventie. Järventiellä virtaa riittää. Siirto viereen. Pääseekö Jyp kääntämään? Perriin ei saa syöttää perille. Sami Sandel pääsee karkaamaan! Maali! Ilves voittaa Sami Sandelin jatkoaika osumalla. Sandel tehopisteet 2+1. Pelikello pysähtyy aikaan 63-45. Sandel kiittää Erik Perriinin virheestä. Perriin yrittää eteenpäin Tuppuraiselle. Sandel karvaa ja katsokaa mikä viimeistely. Siitä yhdellä kädellä ujuttaa kiekko.